Täällä on johto päässyt irtoamaan. Ja tervetuloa jälleen kerran bussin pariin. Tällä kertaa näyttää olevan 1 kappale lämpömittareita rikki. Onneksi mä tiedän mistä tää on kiinni, niin mennäänpä tonne ulos katsomaan, että miten se korjataan. Täällä on johto päässyt irtoamaan. Tää jäi kiinni jatkojohto Kelaan, kun mä otin sen täältä ruumasta ulos. Ja tää on sitten vaan irronnut tästä puristusliitoksestaan tää anturin johto. Johdon toinen pää löytyy jostain tuolta. Tässä muuten sivumennen voi myös esitellä samalla. Laitoin tähän tämmösen letkukelan. Tämähän on tarkoitettu yleensä siihen, että tuolta tulee vettä tähän sisälle ja täältä tulee vettä ulos, mutta mä oon tehnyt tän toisinpäin. Tosta kun laittaa vettä sisälle, niin se tulee sitten täältä letkusta ja menee tuolta sitten tonne raitisvesisäiliöön. Eli tällä saa tosi helposti täytettyä ton letkusta suoraan ton säiliön. Tuossa säiliön päällä näkyy myös paviljonki, joka tähän bussiin on ostettu lisänä tälle kesään. Se on ollut käytössä siellä täällä. Aivan mahtava kampe silloin, kun on vaikka kova auringonpaiste, niin pystyy sitten siinä varjossa vilvoittelemaan. Ja myöskin jos pikkusen sattaa, niin tää suojaa ihan tosi hyvin. Menee älyttömän pieneen tilaan ja on helppo kuljettaa mukana. Ainoa merkittävä miinus on se, että se vaatii mielellään 3 henkeä, että sen saa avattua fiksusti. Onnistuu 2, mutta 4 olisi optimi. Sitten täällä on tämmönen ilmiö käynyt, että tuo telttapatja, solukumipatja, mitä se nyt olikaan nimeltään, niin se on alkanut kutistumaan kaikista maailman asioista tuolla ikkunoiden sisäpuolella. En tiedä, onko tosta haittaa. Sen näkee sitten, jos tonne alkaa vaikka vettä kertymään, että jotain tarvii tehdä. Mut se ei ole pysynyt ihan odotetusti paikallaan, vaan se on tosiaan jättänyt sitten paljaaksi ton saunasatun tuolta. Jää nähtäväksi, aiheuttaako ongelmia. Tällä johdolle mä ajattelin tehdä sillä tavalla, että mä vetäisin tästä nämä vanhat liitokset kokonaan pois. Sitten kun tuolla sisällä on se termostaatin ohkainen joku 0,22 johto, niin mä laitan siihen pääteholkin, jos se sitten menisi paremmin puristusliitoksella tuohon apikoon, mikä tuonne tulee. Ja se mikä pitää ehdottomasti tehdä, niin nämä johot tarvitsee sitten nostaa paremmin piiloon. Et nyt jos katsoo tonne, niin ei se ole kummakaan, jos niihin tarttuu jotakin, kun ne roikkuu tolleen. Mut lähdetään askartelemaan. Jees. Tästä johosta otetaan ensin pois nämä vanhat liittimet kokonaan. Tää on sen verran paksu, että tää ei välttämättä tarvitse pääteholkkia. Et jos tämän kuorii ja sitten laittaa apikon siihen päähän, niin sen pitäisi olla ihan riittävä. Noin. Sitten mä sain vihdoin järjestettyä mun apikoliittimet silleen, että ne on kaikki samassa purnukassa. Niitä ei tarvitse etsiä jonkun ison muovipussin pohjalta. Nyt riittää, että etsii tämän pohjalta. Tuolla näyttäisi olevan oikein mallinen jatkoliitin. No sieltä tulee kaikki muutkin mukana. Tuolta noin. Yes. Vähän pyöräytetään noita säikeitä, että ne menee kaikki varmasti sen liittimen sisälle. Sitten me tarvitaan kokonainen tämmönen. Totta kai viralliset apikopihit.
Ja sinnekin. Se on siinä. Sitten laitetaan siihen vielä kutistesukka päälle. Niin saadaan se toivottavasti pysymään vähän paremmin kuin viimeksi. Jaha, kukahan tätäkin on viimeksi katkaissut, kun on näin röpöläinen. Tarvitsee vissiin hakea sakset. Jes. Toin samalla kuuma-ilmapuhaltimen valmiiksi. Saadaan tää sitten asettumaan. Ton verran jos laittaa, niin se kyllä peittää koko ton paketin ihan riittävän hyvin. Noniin. Sitten no siinähän kävi niinkin hienosti, että kamerasta loppui akku kesken, mut sain nää tehtyä, eli nyt siellä on pääteholkit ja kutistesukat kohillaan. Tein samalla vielä tämmösen, että laitoin nämä johot vähän paremmin tänne ylös piiloon, niin ne ei ehkä tartu niin helposti kaikkeen ohi kulkevaan. Samaan syssyyn sitten nyt vihdoin kehtaa näyttää tämän relehässäkään, kun täällä on kutistesukat näissä liittimissä. Tää on siis ovimagneettien rele, joka oli pitkään kiinnitettynä vaan silleen, että siinä oli teipit noissa liittimeen päällä eristeenä. Nyt niissä on kunnolliset kutistesukat, niin ne ei ehkä ole ihan niin alttiita sitten mahdollisille oikosuluille. Sähkötöiden lisäksi muita sekalaisia asioita, mitä tänne on tullut hankittua, niin kesäkeittiössä on nykyään pöytä. Tuolla on muutama kokoon taitettava tuoli. Muurikka taisi olla jo viimeksi. Ja sitten semmonen, mitä nyt harvoin tarvii, mutta sitten kun tarvii, niin on kiva, että on mukana. Niin tänne muutti tikkaat asumaan. Näillä saa sitten käytyä katolla sitä mukaan, jos on tarvetta. Niin, näille retkituoleille voisi ehkä keksiä jonkun vähän fiksumaan säilytysratkaisun. Nämä on nyt hajallaan tällä ruuman lattialla kaikki. Mut se odottaa vielä inspiraatiota, että mitä se sitten lopulta on. Tänne on vielä ilmestynyt vähän lisää. Katsotaan, yllänkö mä sinne. Tuolla on tommonen servoboksi. Se keskustelee, niin kuin piuhoista voi päätellä, sekä inverteri että ton aurinkolaturin kanssa ja yrittää sitten sovittaa niiden tekemisiä yhteen. Sen säätäminen on pikkusen vielä kesken, että jos katsoo näitä tilastoja tässä, niin aika paljon lähtee virtaa seinästä ja aika vähän sitä tulee taivaalta, vaikka olisi kuinka aurinkoinen päivä. Niin tälle voi olla, että voi vielä tehdä jotain. Saa antaa vinkkejä, jos on hyviä ideoita. Mun paras arvaus tällä hetkellä on se, että otetaan tuolta aurinkolaturista rele, katkotaan sillä tänne inverterille tulevaa seinävirtaa silloin, kun auringosta riittää sähköä. En tiedä, onko se jotenkin haitallinen sitten systeemille, en osaa sitä niin pitkälle ajatella. Ja kuten kuvasta näkyy, niin ainakin yksi ratkaisuasia jo löytyi, eli tuossa on rajoitettu virranottoa seinästä. Siinä vaan tulee ongelmaksi se, että tuo aurinkosähkö ei riitä lataamaan akkua täyteen sen kulutuksen jäljiltä, joten tuo käyrä on jatkuvasti laskeva. Mä lähdin sitä ongelmaa sitten ratkomaan niin, että kulutus on aika korkea ja onnistuin paikallistamaan se ajoakkujen latureihin. En ole vielä ehtinyt sille tehdä mitään, mutta kun ne otti irti seinästä, niin ainakin sitten aurinkosähkö riitti enemmän kuin hyvin pitämään akut latingissa. Toinen ratkaisu on toki se, että antaa sen vaan ottaa enemmän seinästä. Nyt sitä pystyy myöskin ohjailemaan etänä, kun sain ton servoboksin sinne, niin mä voin tarvittaessa tehdä sen vaikka toiselta puolen maata. Sitten tänne harmaavesisäiliöön mun piti vaihtaa pumppu. Se lopetti jossain vaiheessa toimimiseen, ei inahtanutkaan. Mun paras arvaus on, että se on mahdollisesti roikkunut johtonsa varassa ja sitten sinne on tullut joku rikkoutuma sinne johdon ja laitteen väliin. Asensin uuden silleen, että siinä ei johtoon enää tule rasitusta. Ja sitten koska on täyttöjärjestelmä tälle raitisvesisäiliölle, niin tehtiin tänne tämmönen hengitysletku kautta putki. Tiiviys on aika hyvä kertaalleen, nimittäin onnistuin ylitäyttämään tän silleen, että tuosta putkesta tuli vettä ulos.
Tarkoittaa kai sitä, että systeemi toimii. Siinäpä varmaan tärkeimmät tältä kertaa. En ainakaan äkkiä keksi, että mitä olisi unohtunut. Tuolta laittelin vähän tuolta aurinkopaneelien alta johtoja takas piiloon. Ne oli jäänyt joskus aikaa sitten jo kattohuoltajilta repsottamaan, niin onpa sekin nyt tehty. Tälleen tää etenee. Pikkuhiljaa tekee aina jotain ja korjailee sitä mukaan, kun uutta tulee. Just nyt ei ole mitään semmoista, mikä vaatisi välitöntä huomiota, niin kelepaa taas matkustella. Kesällä on tullut käytyä vähän siellä sun täällä. Muun muassa Punkaharjulla on oltu. Sitten käytiin katsomassa Tsökkarin kirkkoa. Oli muuten aika pieni saari tämän kokoiselle autolle. Tielaitoksen lautat ja Ålandstrafiikenin laivat on tullut tutuksi näillä reissuilla. Se mitä reissussa on käyty, niin on ainakin käynyt ilmi se, että kyllä se vakionopeuden säätimellä ajaminen kannattaa. Se saattaa puottaa 2 litraa satasella kulutusta. Että jos jalalla ajaessa tulee 26 litraa satasella, niin se vakkari saattaa päästä 24. Tuntuu ihan älyttömältä varsinkin sen mukaan, että kun eihän se osaa ylämäkiä ottaa huomioon vissiin millään tavalla. Mut niin se vaan on. Nykyteknologia on ihmeellistä. Kiitoksia jälleen seurasta. Tämä poika lähtee taas johonkin päin reissuun ja palataan ensi kerralla. Heippa!